Kolme on mahdollista. Monta minuuttia pitää? 3, 1. Onko tämä urheilu? Kun mä katsoin, että lehtikangas, palokangas, lehtikangas. Niin ja 100 metriä on se isoin. Eli heittämällä. Osaa viesti. Jos menee viimeinen. Miten? Jormua. Ehkä helpompi. Se on ehkä helpompi, kun tää on iso. Tää on kunnon iso risteys. Molemmissa vaihtoehtoja. Ja kun käytte Kiinassa, niin siitä jakaannutte pisteille 1, 2 ja 3. Tänne kolmonen täällä. Kolmonen tähän. Ja sama siellä, ihan oikeata puolta. Hyvin mennään. Tänne näin. Siitä vaan saa. Tuolla noin löytyy pää. Toinen hyppää trapetsiin, toinen ampuu ilmakivä. Saatte valita. Mä voin hypätä trapetsiin. Toinen on silmäkulma vaan nyt. Toinen jäljellä vielä. Yes. Loistava. Oliko tässä nyt etakko, jos ei? Jos ei osu trapetsiin, tai sitten jos ei niin kiipeä ylös ja niin samapa se on, silloinhan tullaan köyttä pitkin alas. Ja jos tulee köyttä pitkin ilman trapetsikosketusta alas. Lähtekää se lenkille se sun. Ne pyörille oot. Täh on. Ja kyllä siitä saakin, jos vaan kuinka hyppää. On mä kerran ollut. Niin kamo Aleksi. Ilman sakkoja! Ilman sakkoja! Puivilla kengillä hei. Puivilla kengillä. No kun ei ollut kato suolla, ei ollut muuta paikkaa laittaa rastia kuin mä. No minä voin hoitaa. No niin, nyt Nuukkala. Hienoa. Kieppi, kieppi. Hyvä. Hienoa! Okei, eli sakkokierros. Näitä merkkejä seuraamalla 500 metrin päässä tuot sieltä mulle lapu. 500 metrin päästä lappu. Joo. Tuonne. Kyllä. Tässä on puihin merkattu. Joo. Yes. Sitten vielä toinen. Ohi meni. Otetaanko kivipaperissa? Hyvä! Ei. Näkyy. Anna mennä, hienosti menee. Hyvä! Me päästään irti, niin saadaan alas.
Noniin, sitten vaan äkkiä Jonno ja pidä paikka. Sama siellä. Vähän sinä hyppää. Eli Jonolle omalle Jos kieltäytyy, se on vähintään tunnin sakko. Sama homma. Trapetsi tai... Hyvä. Hyvä. Ei muuta... Oliko huti? Se on hankalampi, kun se on lyhyempi se väli. Niin on. Ei meinaa ite mahtua väliin. No, sitten vaan yli ja istut alas. All instructions will be there, no worries. Nyt sen. Meissä ei ole mitään. Ja jalat alas, suoraan oikein. Ne jalat. Juuri näin. Vähän löysää. Joo, anteeksi. Nimenomaan. Hyvä. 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 Hyvä, Harri. Hyvä. Ja seuraava yli. Tää on metriä matalampi kuin tuo ensin on. Sama idea. Mä aina sanon sitten mitä tehdään näillä esteillä, mä liikun teidän mukana, eli yli siitä esteestä. Molemmista esteistä yli, mutta koskien esteiden välillä maahan. Pitää koskea esteiden välissä maahan. Saako toista sitten käyttää toista? Kaikkein mahdollista, kunhan mennään yli. Molemmista yli. Ryömintä estementävä nauhojen ali. Ryömintä estementävä nauhojen ali. Ryömimällä narujen alle. Ei oikein liu. Pahalleen vetää asfalttisen vastas. Joo, saa tehdä. Joo, pitäisikö polovi kestää? Siinä voi toinen auto.
umpilusta, kun tuossa on kummassakaan. Otetaan tuohon suuntaan ja kierretään lampi ympäri. Aivan virkistä. Ei leikkaa. Ei se mitään. Selkeästi lämpimämpää mitä eilen oli mies. Kuka ui? Hannu ui. No niin. Kaikilta jää kamat tähän evikit. Kuinka pitkä se juoksu? Mikä on juoksu? Juoksu on lammen ympäri vajaa 2 kilometriä. Entä uinti? Tuonne puolelle ja siellä lisää ohjeita. Niin pitää. Ja ui tonne Liukumäkeä kohti sillä tavalla, että sieltä tulee lisää ohjeita. Jos tuutte ennen vuonikolla... Tuu, hei, mäpä... No älä kaila. Tässä vaiheessa on vielä. Tänne päin ja leimaamaan. Siinä. Ylihän se lähti. Nyt ei irtoa vielä. Jarru. Leimaa sen viivalle. Tervetuloa.